Oletteko koskaan ajatelleet, mihin perustuu se väite, että joihinkin uutislähteisiin kannattaa luottaa enemmän kuin toisiin? Mutta mistä me tiedetään, kertooko uutiset asiat niin kuin ne oikeasti on? Eikä käy vaikka niin, että kun Google avaa serverihallin jollekin paikkakunnalle, niin oikeasti siellä muutetaan ihmisiä kyborgeiksi. Tai kun kerran Twitterissä oli jaossa sellainen juttu, että maailman vanhin puu oli kaadettu Amazonin sademetsässä, ja tästä sanottiin, että se olikin tällainen valeuutinen, niin mistä me tiedetään, ettei niin oikeasti käynytkään? Eihän sitä ikinä voi tietää, haluuko jotkut muut vaikka peitellä tätä, tai onko joku toimittaja lahjottu. Ja monestihan sitä normaaleihinkin uutisiin tehdään korjauksia, kun joku lukija hoksaa niissä virheen. Niin mistä sitä oikeastaan voi perustella, että joitakin medioita kutsutaan valemedioiksi ja joitakin taas oikeiksi medioiksi? Okei, näin helposti sitä ihminen alkaa uskoon kaiken maailman salaliittoteorioihin. Ja ajatelkaa, jos vaikka mä alkaisin tekemään valeuutisia Google-serverihallista, niin varmasti joku ihminen uskoo niihin. Kun ihmisillä on loppujen lopuksi aika vähän keinoja arvioida uutisen tai tiedon luotettavuutta itse siitä sisällöstä käsin, koska kukaan meistä ei voi teleportata yhtäkkiä vaikka Australian kattoa, että onko siellä oikeasti niitä metsäpaloja. Tai edes 500 kilsan päähän Haminaan katsoa, että mitä siellä Googlen serverihallien sisällä oikeasti tapahtuu. Meidän jokaisen elämä muuttuisi aika lailla mahdottomaksi, jos pitäisi alkaa jokaisen informaation jyväisen kohdalla miettiä, että uskoako siihen vai ei. Ja siksi meidän pitääkin arvioida, että a. onko samaa tietoa tarjolla muista lähteistä, ja b. ja ennen kaikkea b. arvioida, että millainen auktoriteetti tällä lähteellä ylipäätänsä on esittää tietoa. Otetaan esimerkiksi tämä Amazonin sademetsävaleuutinen. Me nähdään, kun me katsotaan tätä sivua, että tämä näyttää oikealta uutiselta. On otsikko, ingressi, on kuvitusta. Ja tämä teksti etenee uutisrakenteen mukaisesti, eli se vastaa kysymyksiin mitä, missä, milloin, miten, miksi ja millaisin seurauksin. Mutta kun me tutkitaan tarkemmin, niin me huomataan, ettei tämän nimistä alkuasukkaiden reservialuetta ole oikeasti olemassa. Ja sekä tämä haastateltu asiantuntija että organisaatio on molemmat feikkejä. Jutulle ei ole myöskään merkitty kirjoittajaa eikä kuvien lähdettä. Tämä juttu onkin ilmiselvä valeuutinen, joita tehdään usein siksi, että ajetaan jotain poliittista päämäärää. Ja usein ihan vain siksi, että niiden kirjoittaja saa klikkauksien myötä niistä mainostuloja. Tämän World News Daily Reportin toiminta perustuu pitkälti tähän jälkimmäiseen, eli siihen, että kirjoitetaan tällaisia älyttömiä juttuja, joista ihmiset lukee vaan otsikon ja joita jaetaan sitten somessa. Kun ihminen arvioi jotain tietoa, niin se perustuu pitkälti siihen, että luotetaan johonkin asiantuntijan tai instituution, johonkin julkaisijaan tai viranomaiseen ja niin edelleen. Näillä tahoilla on jotain, mitä kutsutaan nimellä tiedollinen auktoriteetti. Ja tätä tiedollista auktoriteettia ei voi noin vaan hankkia itselleen, vaikka kuinka nimeäisi julkaisunsa viralliselta kuulostavalla nimellä, tai vaikka kuinka yrittäisi matkia virallisten julkaisujen ulkoasua. Oikeastaan kuka tahansa voisi tehdä tällaisen sivun. Tiedollinen auktoriteetti on sen sijaan jotain, joka tulee palkinnoksi muilta ihmisiltä, lukijoilta, kollegoilta, siitä, että luotetaan tähän tiedon esittäjään. Ja tämän takia onkin vaarallista, jos ihmisten lähdekritiikki pettää ja valeuutiset alkaa leviä somessa, koska se hämärtää ja nakertaa yhteiskunnassa sitä, että kenen tekemiin uutisiin kannattaa luottaa. Se, miksi tietyt mediat sitten on luottamuksen arvoisia, niin perustuu siihen, että niiden toimittajakunta on asettanut itselleen tiettyjä eettisiä periaatteita, miten toimia työssään vastuullisesti. Näitä periaatteita kutsutaan nimellä journalistin ohjeet, joita monet tiedotusvälineet on sitoutuneet noudattaa. Näihin ohjeisiin kuuluu muun muassa se, ettei anneta painostuksen tai houkuttelun ohjata juttujen tekoa. Pyritään aina totuuteen ja siihen, että tosiasiat erotetaan mielipiteistä ja että asiavirheet korjataan viipymättä. Lista journalistin ohjeisiin sitoutuneista tahoista löytyy Julkisen sanan neuvoston sivuilta klikkaamalla ylävalikoista JSN ja scrollaamalla kohtaan, ketkä ovat JSN:n takana. Se, että tiedotusväline kuuluu tälle listalle, tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi esittää kantelun sen sisällöstä. Ja sitten tämä kantelu arvioidaan, ja silloin tällöin se onkin johtanut huomautukseen. Huomautuksen saanut mediataho pyrkii korjaamaan omaa toimintansa. Ja päämääränä on lopulta se tilanne, että kaikki uutiset tehdään yhdessä sovittujen periaatteiden mukaan. Joitakin työkaluja, joita kuka tahansa voi käyttää valemedioiden tunnistamiseen, on esimerkiksi whois.com ja domaintools.com, joilla voi katsoa, kuka omistaa sivuston.
Jos uutisjutussa haastatellaan jotain tutkijaa, niin worldcat.org on yksi paikka, josta tarkistaa, onko tämä ihminen todella julkaissut jotakin. Valeuutisissa on nykyään aika yleistä, että harrastetaan niin sanottua kuvahuijausta, eli joko tekaistaan tai vääristellään uutinen toisesta kontekstista otetulla kuvalla. Kuten erässä jutussa, jossa esitettiin, että Syyriasta tuli pakolaisia niin massoittain, että ihmiset joutui roikkumaan köydestä laivan perässä. Vaikka tämä kuva oli oikeasti tilanteesta vuodelta 1991, jossa albanialaisia pakolaisia oli kiipeämässä Italiaan lähtevään laivaan. Yksi tämän päivän iso taito onkin käänteinen kuvahaku. Jos menet Googlen kuvahakuun, niin voi klikata tätä kamerakuvaketta ja kopioida sinne minkä tahansa kuvan osoitteen tai ladata sinne omalta koneelta kuvan. Kuvan osoitteen saa, kun klikkaa oikealla hiiren painikkeella kuvaa ja valitsee kopioi kuvan osoite. Haun tuloksina löytää sivuja, joissa tätä Albania-kuvaa on käytetty, ja kun selaa tuloslista alaspäin, niin löytää paljon artikkeleita, joissa paljastetaan kuvahuijauksia, ja muun muassa blogi vuodelta 2014, jossa puhutaan Albanian pakolaisista. Netissä on myös paljon työkaluja, joilla tutkia muun muassa kuvien exif-tietoja, eli aika- ja paikkatietoja. Photoforensics.com pystyy kertomaan, onko jotakin kuvaa ehkä käsitelty. Ylellä on sellainen juttuserä kuin valheenpaljastaja, missä käydään läpi muitakin työkaluja ja missä voi itse treenata esim. Kuvahuijausten tunnistamista. Seuraavan kerran, kun törmäät johonkin epäilyttävän oloiseen uutiseen, niin käytä näitä aiemmin listattuja keinoja. Eli katso ensiksi, onko tämä uutinen kieleltään ja muodoltaan pätevä oloinen. Ja seuraavaksi tarkista, onko tämä mediataho sitoutunut noudattaa journalistin ohjeita. Jos jutussa on haastateltu asiantuntijaa, niin ota selvää, mitä tämä henkilö on aiemmin tehnyt. Tutki myös uutisen kuvitusta ja pidä mielessä, että kuvahuijaukset on nykyään yleisiä.